Voi jästä, miksi tää ei tarkana. Eli moi, mä en nyt tehnyt hiuksia. Uusi yritys. Eli moi. Mä en tehnyt pitkään aikaa videoa ja se on ihan syytäkin, koska ei oo ollut aikaa tehdä, koska on ollut koulujuttuja päätettävä viikkoihin päiviin saakka, mutta mulla on alkanut noin viikko sitten joo kesäloma. Eli no, nyt on aikaa tehdä. Se on aihettakin. En tiedä, tuleeko mä tekemään videota, kun mä menen puhtiseen. En uskottavasti, mutta joo. Ja kuitenkin. Niin, mulla on semmoista asiaa vaan, mutta joo. Ja mä aion tehdä tästä näin pari videoa siinä aikana ainakin tänään teen. Tää video tulee ihan just YouTubeen. Eli kaveruillanne. Jos teillä on se juttu, että tulee ilmeisesti, niin te saatte kauhean tärinän pian. Koska mä teen, nyt on aamu ja kello on jotain. Kello on pian 7 aamu siis. Niin ja kiva. Mutta joo, tossakin on hius. Mistä nämä kaikki hiukset tulee? Joo, tää video ehkä on tässä, koska tästä ei pitänyt tulla kauhean pitkä. Hiusten päällä, koska mä oon hengyssä. Ei mikään ihme, mut lähtee ehkä päästä hiuksia vähän. On tosi hyvä kuvauspaikka, kun ei jaksa hakee raatikosta petsiin ja ottaa kännykän laturista, niin ihan hyvä. No, mä päässyt jo keittiöön, jonne on noin 5 metriä, ehkäpä allekin 4. Paljon vähän kävellä. Mutta nyt mä taidan lopetella tämän videon ja te saatte pari ihan kunnon aiheista videoa. Tää ei ollut niin. Ehkä tää on niistä tärkein. Tai sitten se nyt äsken. Ei kun sekosin jo sanoissani. Eli siis se, joka tulee tämän videon jälkeen, se on ehkä tärkein. Tai sillain mulle tärkein video. Ja no, mä lopetan tämän pälätyksen, niin me päästään siihen tulevaan videoon. Eli moi! Ei onnistu.